paljon käynnistetään poikkeuksellisesti yleisölle avoin lehdistötilaisuus. KVC Eagles, KVN historiallinen kotiottelu Espoossa. 69-66 pisteen tärkeät sarjapisteet jää, ei Kouvolaan, mutta Kouvoille. Pelaajista paikalla joukkueen ehdottoma eliitti tänään kuulleet Karl Lindbom Seagullsista ja Arttu Saarijärvi Kouvoista. Lisäksi tietysti paikalla päävalmentajat Mikko Larkas ja Pieti Poikola. Aloitetaan pelaajista ja kierrätetään mikrofonia puhujan mukaan, niin kaikki sitten kuulee. Aloitetaan Kallesta. Kalle, kerro. Omi sanoi tämän matsin kulku alkuun, eli miten KVO:ja tulitte jälleen kerran tällä kaudella varmasti kaatamaan. Siinä on ollut KVO:ja paha vastustaja. Millaista matsi odotitte ja kuinka käsikirjoituksen mukainen se sitten lopulta oli? No siis kova matsi odotettiin, että KVO on kova joukkue varsinkin heittämään ja me piti ottaa niiltä, ne on noin heitot pois, mutta tänään ei pystytty siihen, että mainittiin KVO:n pelata vahvuuksillaan ja jätkät saivat semmoisia heittoja myös, niin tykkää auttaa. Ja sen lisäksi mainittiin ihan liikaa hyökkäyslyötypalloa, että se oli, ei ollut millään tavalla kyllä hyvä matsi meille. Heijasteliko tämä teidän viime aikojen pelaamista jollain, näetkö semmoisia kipupisteitä, mitä on ehkä joissain matseissa ollut? No siis toi levypallon pelaaminen on meillä ollut huonoa tuossa pari viimeistä peliä, että siinä meidän täytyy tsempata paljon, jos me halutaan pärjätä pidemmän keväällä matseissa. No millaisena sä teidän kevään runkosarjan lopun nyt näet ajatellen ennen kaikkea tietysti mahdollisimman hyvin lähtökohtiin, jo totta kai selvänä pidettyy pudotuspelipaikka? No meidän tavoitteena on voittaa runkosarja ja sitä varten meidän pitää varmaan voittaa kaikki pelit tästä ennen jälkeen, että se on meidän tavoite. Kouvoille tänään iso juttu järjestää tapahtuma täällä. Oliko outoa tulla Espooseen pelaamaan? No oli se outoa, mutta olisi kans hauska tänne tulla pelaamaan. Ei ollut pitkä matka vielä matsia tällä kertaa. Ja saatiin hieno matsi sinänsä, varmasti yleisölle viihdyttävä matsi. Hieno tapahtuma. Kysymyksiä Kallelle. Kiitos. Päästetään peruuttelemaan. Arttu Saarijärvi, Kouvo, onneksi olkoon tärkeä, komea voitto. Ymmärtääkseni Korisliigan tämän kauden ennätysyleisön 2193 edessä. Aloitetaan toisinpäin, kun Kallen kanssa lopetettiin. Eli kerro ensin vähän tunnelmat tästä tapahtumasta. Hieman poikkeuksellinen runkosarjan peli. Kouvolalaisia nyt sisään. No joo, oli vähän erilainen kotipeli. En ole ennen lähtenyt kotipeliin parin tunnin matkalle. Oli vähän sellaiset mietteet, että mitäköhän tästä nyt tulee, mutta ihan hyvin selviytyttiin. Niin keskiviikkona vielä rakkaan vierasreissu Joensuuhun, eli sikälikin. Ei tietysti normaalisti ajatellen, niin mikä optimaalinen lähtökohta tietysti kotimatsiin. No kerro sitten vähän matsista, eli miten Seagullsia lähdettiin tänään kaatamaan ja miten hyvin Coach Poikolan ja Harri Sarttien kärmekeitot tänään purit. No, ennen peliä puhuttiin, että kovia heittäjiä, varsinkin transitionissa, niin erinomainen transition joukkue. Ja mun mielestä saatiin ne tänään niin otettu aika hyvin pois, että siihen alkuun Kalle pääsi laittaa pari kolkkiä, mutta siinä oli sellainen pieni haasto niissä, mutta ylipäätään nuo transition luukit, niin ei ne saanut mitään helppoa. Sitten toinen oli levypallot, missä me ekalla puolella hävittiin mun mielestä. Pahastikin, tai silleen, Seagulls sitten tuli vaan kovempaa jokaisen palueen. Mutta tokalla puolella sitten puhuttiin kovista tästä ja saatiin sitten haettua hirveän pallon, mitkä kuuluu meille tokalla puolella. Ulkoa muistelen lonkalta ampuen, sanoisin, että pari otteeseenkin oli vielä 7 pinnan eroa siinä toisen puolella. Mitkä oli ne lääkkeet, joilla se sitten kurottiin ja käännettiin? Mun mielestä oli toi meidän puolustus. Et me oltiin aika aktiivisia, että me perittiin tuohon loppuun paikkapuolustusta ja me kommunikoitiin hyvin siinä ja saatiin mätsättyä pelaajat ja haettiin levypallot. Se toimi tänään. Ja tietysti ihan loppuun se, että oltiin aika kitsaita osoittava virheitä, niin oli tänään asia. Kyllä. Kiitos Arttu. Kysymyksiä? On opittu, että ne pitää voittaa. Tänään me käännettiin se voitoksi, että eteenpäin on menty.
Tietysti kaikki oli vähän silleen, että mikä tämä homma nyt, että kotipeli siirretty, että ei saada siellä tiivissä hallissa pelata, missä meteli on vähän kovempi kuin tänäänkin oli erittäin hyvä meteli, mutta siellä on niin pieni se meidän kotisali verrattuna tähän, että siellä se kuuluu paljon selvemmin, niin oltiin vähän silleen, että no, mitähän tästä tulee. Sitten kumminkin päästiin niin kuin latautumaan siihen peliin, että nyt mennään, voitetaan tämä peli ja jatketaan kautta eteenpäin. Vielä kysymyksiä. Kiitos Arttu. Puheenväline Mikolle. Siikanssin päävalmentaja Mikko Larkas. Tässä pelaajat kahta puolta teitä valmentajia jostain. Oli ainakin löytävinä syitä siihen, miksi loppunumerot oli tänään sellaiset kuin ne oli. Näetkö samalla tavalla kuin Kalle ja Arttu tuossa syitä? Joo, tietysti vähän vieras paikka pelaa molemmille ja se joukkue pääsee ensin niin mukavuusalueelle tässä hallissa, niin voittaa. Musta tuntuu, että kumpikaan joukkue ei oikein päässyt. En nyt ole loppuun, että meillä kovat heitti tosi hyvin, että he saivat fiilikset päälle ja peli ratkesi siihen. Me oltiin ajoittain ihan hyviä, mutta yksi varmaan kauden heikoimmista peleistä tosi tähän, että en oikein tiedä syytä, ei ollut. Tai tuntui siltä, jos salaista ei hirveästi ole hätää, että kumpikaan joukkue ei pelaakaan hyvin, mutta sitten kovat aloittaa pelaa hyvin. Niin molemmat te valmentajat etukäteen kehuitte toista joukkuetta kovaksi heittojoukkueeksi. Kalle nosti levypallopelin sellaiseksi asiaksi, joka nyt tämä tulkitsi, niin on ehkä ainakin viime kierroksilla sitten jonkunlainen semmoinen murheenkryyni ollut näitty samalla tavalla. No totta kai. Sanoisin, että varsinkin kolmas jakso oli sellainen, missä kolmas oli hyökkäys paljon palloa niin paljon, tai he saivat heittää niin monta kertaa, että teki kohin. Kolmas jakso oli tosi vaikea ja en mä oikein, niin kuin sanoin, en oikein missään vaiheessa päästy niin kuin tähän peliin sisään. Tätä oli tällaista grindaamista ja se ei valitettavasti tänään riittänyt. Te olette nyt käsittääkseni ottelumäärissäkin täsmälleen tasapisteissä Vilpaan kanssa sarjakärjessä. Se on selvää, että asetelmat on hyvät tähän runkosarjan loppuun ja edelleen kevättä kohti ja playoffeja. Miten sä pelillisesti näet teidät nyt tällä hetkellä? No tietysti tässä toivotellaan, että kaikki tulee loukkaantumista takaisin ja eikä se siis tietysti muuttaa vähän, mutta en mä niinku missään vaiheessa ole lähtenyt näiden pelaajien perään itkeä, ketkä on ollut pois tänään, kun tuli takaisin suhteellisen pitkät huijilta ja on vähän pelit tuntumassa hakemista vielä ja Junui tulee tuossa piakkoon kanssa. Tietysti se muuttaa, mutta kyllä me niin silleen sanotaan, että tämä nyt on ensimmäinen tällä tiukka peli, joka me täällä kauan hävitään. Ja kyllä tässä jokaisen joukkueen täytyy merkittävästi parantaa sinne enää keväällä jotain juhlia. Että ei tässä niin kenenkään taso tällä hetkellä ei tule riittämään. Että sitten niin kuin mä sanoin viimeksikin, sanon nytkin, että siellä on paremmin sopivia ja huonommin sopivia vastustajia. Että katsotaan, pelataan nämä pelit pois ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Kiitos Mikko. Kysymyksiä? Sillä Pieti, onneksi olkoon hieno tapahtuma, hieno ja totta kai arvokas voitto. Sun näkemys tän illan taistosta. Kiitos. Kun mä sanoin tuossa ennen matsia vieraille, niin mä arvostan sitä, että uskalletaan tehdä asioita. Että nyt Kouvolta oli aika rohkea veto, sitten ei valmentajan kanssa hirveästi neuvoteltu, meille ilmoitettiin, että me pelataan täällä. Jos ei uskalla yrittää mitään, niin ei silloin myöskään pysty saavuttaa mitään. Ja pahimmillaan tässä olisi voitu epäonnistua. Mutta musta oli ihan makea juttu tulla tänne pelaamaan. Mutta tästä pelistä, niin kuin Mikko sanoi, niin tietysti uusi areena ja vaikea paikka pelata, että ei ole
oikeastaan ensimmäisellä puolella päästy missään vaiheessa kunnon rytmiin. Mutta sitten me ollaan nyt keskitytty aika paljon tuohon meidän puolustamiseen ja tänään niin tehtiin jotain asioita ihan hyvin itse asiassa. Mitä me tehtiin hyvin, kommentoitiin kohtuullisesti. Et meillä on luontojaan aika hieno joukkue ja me ollaan nyt menty aika pyritty pitää aika hyvää vaatimustasoa harjoituksissa ja käydä sitä juttua läpi, mistä näkyy ihan kohtuullisesti. Ja sitten pian syystä me päästiin ajoittamaan avoimelle kentälle ja saatiin ihan kohtuullisia heittoja. Ja sitten toinen asia, mistä puhuttiin aika paljon tässä ennen matsia, on se, että Seagulls on erittäin intensiivinen joukkue. Se on yhtenäinen ryhmä, se on hyvin valmennettu ryhmä, se on pelaajat tuntee toisensa ja ne pelaa välttämättä hirveän kaunista koripalloa aina. Kukaan meistä ei pelaa hirveän kaunista aina. Siitä huolimatta ne voittaisiin jotenkin, että ne pelaa niin yhtenäistä ja kovaa ja tilanteet loppuu. Ja siihen me haluttiin tänään pystyä vastaamaan ja mun mielestä me onnistuttiinkin siinä ihan kohtuullisesti. Oliko Seagulls tänään odotetun kaltainen? No, tässä on pelattu 3 kierrosta, kun neljäs kierros puoleen väliin, niin ei tässä kukaan enää tule yllätyksiä hirveästi, tai jos tuo yllätyksiä, niin ei kyllä pelaa voitoista. Että kyllä tässä jokainen pelaa omilla vahvuuksillaan ja ei sillä tavalla mitään yllättävää. Mutta kyllä silloin kun me tehtiin virheitä, niin kaveri rankasi niin pitääkin. Mutta tänään oltiin onnekkaita, että ehkä tässä on niinku pitkässä juoksussa varmaan jutut menee tasaan, että meillä on tällä kaudella ollut hyviä joukkueita vastaan vieraissa ja kuten kertaa voittoheittoja ilmassa, mutta ollaan heitetty niitä ohi ja tänään se sitten kääntyi meille, että ei tässä niinku sen ihmeellisempää. Että tuossa viime Joensuun pelin jälkeen yritettiin tai puhuin siitä, että ei pidä yrittää siihen niukkaan tappioon. Siellä meillä oli samanlainen asetelma kuin tänään me pystyttiin kääntämään tilanne voittoon. Että pitkä juoksu ja meillä on tällä hetkellä ainoa tavoite siinä, että meidän peli on kuukauden päästä sellaisessa kuosissa, että me pystytään Seagullsin tasoinen joukkue voittamaan vieraissa. Siitä me puhuttiin tuon Joensuun pelin jälkeen. Sen takia tällä kiva, että pelataan nyt ikään kuin vieraissa tämä peli, koska meidän pitää pystyä siihen myös kuukauden päästä. Se ensimmäinen matsi me halutaan voittaa. Ja jos meidän peli on sillä tasolla, me pelataan pudotuspeleissä, jos me ei päästä pudotuspeleihin, niin ei kyllä sitä ensimmäisen kerroksen matsiakaan pystyttäisi voittaa. Et sillä tavalla me ei tarvittaa mitään paineita. Kiitos Pietti, kysymyksiä. No selkeästi aika hyvin, että oli tässä Seagullsillakin toissa päivänä matsi ihan yhtä lailla, että ei ihan niin pitkään reissua kyllä, mutta tämä oli hyvä, ja me puhuttiin pelin jälkeen aika paljon siitä, että ei mä voi sanoa, että olisin ollut hirveän kriittinen, vaan kerroin vaan mitä asiat on, että meidän pitää pystyä tällaiseen matsiin palautumaan ja pudotuspelissä pelataan joka toinen päivä, jos me aletaan itkemään sitä, että meillä on pitkä reissu alla ja pitää tulla tänne pelaamaan, niin silloin me ei ansaita tätä tapahtumaa, mutta ihan hyvin noita lähtee selkeästi pystyy ottamaan. Että kyllähän tässäkin taas tapahtui lopussa limppumampu kortin, mitä jos missä ne olisi pitänyt antaa. Että kyllä meillä on tässä paljon tekemistä, mutta niin kuin Mikko sanoi, niin ei tässä kukaan ole valmis vielä. Vielä kysymyksiä. Kiitos Mikko, kiitos Pietti. Päätellään täältä tähän.